Yritetään ratkaista yleisin virhe riippumaton ripustuksessa. No eihän mulla mitään faktatietoa ole, mutta ainakin kuvien perusteella niin suhteellinen yleinen ongelma on. Eli liian jyrkät ripustuskulmat. Ja liian jyrkkien ripustuskulmien ongelmat on aika moninaisia, mutta se kaikista pahin asia on ehkä siinä, että se aiheuttaa aivan valtavan kuormituksen tänne riippumaton päätyihin. Ja se paino kertaantuu näissä jyrkissä ripustuksissa sitä, että se voi olla jopa moninkertainen siihen ihmisen painoon nähden silloin, kun nämä on lähellä nollakulmaa. Eli jos nollakulma on tässä. Ja toinen iso ongelma on sitten tämä kankaan poimuttuminen. Eli kun näissä gather and riippumatoissa on suorakaiteen muotoinen leikkaus täällä pohjakankaalla, niin liian jyrkillä ripustuskulmilla tämä kangas poimuttuu huomattavan kireäksi, joka sitten huonontaa sitä nukkumisasentoa huomattavan paljon. Mikä on sitten hyvä ripustuskulma? No hyvä nyrkkisääntö on noin 30 astetta ja sanoisin, että sekin silloin kun riippumatossa ei ole ketään. Ja 30 astettahan löytyy suurin piirtein sillä, että laittaa etusormi vaaka suoraan ja peukalon pysty suoraan ja sitten siinä olisi noin 30 astetta. Me kuitenkin suositellaan, että meet vielä vähän sen yli, niin kuin tässäkin huomaat. Tää on ehkä lähempänä 40 tai 45 astetta. Ja me ollaan testattu tämä niin monta kertaa, että tämä meidän mielestä parantaa huomattavasti sitä asentoa ja vähentää kankaan poimutusta. Ja mikäli niitä kulmia täytyy muuttaa, niin silloin se tapahtuu nimenomaan nostamalla puunhalaajia, ei säätämällä esimerkiksi harjanarua. Harjanarusäädöllä tehdään ihan viimeinen hieno säätö sille, vaan kulmat muutetaan nostamalla näitä puunhalaajia ja silloin tietysti puuväli ei saa olla liian pitkä, jotta ne yltää ne puuhalaajat laittamaan sitten riittävän korkealle. Ja sitten kun puunhalajat on säädetty oikeisiin kulmiin ja istumakorkeus on sopiva, niin lopuksi tarkistetaan vielä harjanaru. Ja sen pitäisi olla niin löysällä, että se on helppo tällainen sormien väliin kääntää. Ja sitten ripustuskulmat on sopivat.